Outokummun ammattiopiston opiskelijat tuottavat jo 3. vuotta peräkkäin lyhyt elokuva Markku Pölösen ohjaamana. Mukana tuotannossa on myös teatteri- ja esitystekniikan, lavasta rakennuksen, radio-tv-tuotannon sekä Niittolahden läättelijälinjan opiskelijoita. Ohjaaja Markku Pölösellä oli selvät suunnitelmat lyhyt elokuvaa varten. Myös opettajat olivat mukana tekemässä elokuvaprojektia. Radio-tv-tuotannon opettaja Esa Huusari oli projektin tuottaja. Kaikki tsemppasi tosi hyvin, oli valmistautunut siihen, tiedettiin kyllä niin nämä olosuhteet ja siihen nähden niin yllättävän hyvinkin niin toimittiin siellä. Hyvä kokemus niin siitä, että minkälaista se on tuommoisissa olosuhteissa toimia. Lähtökohtana oli, että kuvauspaikkoja voi olla monta, kuvausaika oli rajallinen ja haasteena oli myös, että 15 näyttelijälle piti saada puherooli. Tämän takia niin sanottu päänäyttelijä jäi elokuvasta puuttumaan. Pölönen osasi pitää työryhmän hyvin kasassa ja opiskelijat saivat häneltä alan ammattimaista teknistä ja ilmaisullista oppia. Elokuva kuvattiin 3 päivän ajan ulkona betonisessa varastossa, jossa kylmät olosuhteet tekivät työskennellyystä paljon haastavampaa. Työryhmä joutui lämmittelemään parakkikonteissa ottojen välissä kylmän takia. Radio- ja TV-tuotannon opiskelija Timi Nurkman pääsi kuvaamaan Red One-kameralla. Kuvausten aikana kamera kerkesi kuitenkin ylikuumentua ja Nurkman pelkäsi kaiken materiaalin hävinneen kameralta. Siinä tuli pieni ongelma tuossa viimeisenä kuvauspäivänä, kun se alkoi ylikuumeta ja sitten piti vie ulos, että se taas käynnistyi. Pelättiin vähän, että menikö matskut hukkaan, mutta ei mennyt. Kaikesta huolimatta jokainen hoiti työnsä kuitenkin kunnialla loppuun ja elokuva on tällä hetkellä editointivaiheessa. Ensi vuonna yhteistyö Markku Pölösen kanssa ei ole vielä taattu.